paketti kiimaa, sokeria 6 kiloa, siitä tekijälle paljon iloa. Turitetaan litku pulloon, pulloannolle ja hyvää tulloa. Saakeli tätä elämää. Voisit sä pitää jotain ääntä, eikä hiippailla polvattavalla ihmisiä säilytte. Miten helkkarissa tämmönen voi olla edes mahdollista? Saakeli! Tolla, nyt lyönyt noin! Tolla, nyt lyönyt noin! Isto, lopeta! En varma! Koita nyt rauhoittua! Hiljaa! Ettei sun yhtään häveä. Oli miten oli. Ole hyvä ja poistu. Mä sanon, että tärkeintä tässä on tää puuhailu eikä sun kanssa loppujas. Ihan kauhean hajukin. Miten nyt käy mukaan vaarallista? No ei tää haise yhtään, jos olisin kaikessa rauhassa saanut kukaan sen tonne asti. Itsekäs. Paraskin puhumaan! Saanko huomata, että kaikki asutte täällä minun asunnossani? Sinä mäkätät ja määräilet ihan kohta yhtä pahasti kuin äitis. Äitis! Anteeksi, kuinka? Mäkätät, komentelet, määräilet. Paketti kiimaa, sokeria 6 kiloa, siitä tekijälle paljon iloa. Turitetaan litku pulloon, pulloannolle ja hyvää tulloa. Saakeli tätä elämää. Voisit sä pitää jotain ääntä, eikä hiippailla polvattavalla ihmisiä säilytte. Miten helkkarissa tämmönen voi olla edes mahdollista? Saakeli! Tolla, nyt lyönyt noin! Tolla, nyt lyönyt noin! Isto, lopeta! En varma! Koita nyt rauhoittua! Hiljaa! Ettei sun yhtään häveä. Oli miten oli. Ole hyvä ja poistu. Mä sanon, että tärkeintä tässä on tää puuhailu eikä sun kanssa loppujas. Ihan kauhean hajukin. Miten nyt käy mukaan vaarallista? No ei tää haise yhtään, jos olisin kaikessa rauhassa saanut kukaan sen tonne asti. Itsekäs. Paraskin puhumaan! Saanko huomata, että kaikki asutte täällä minun asunnossani? Sinä mäkätät ja määräilet ihan kohta yhtä pahasti kuin äitis. Äitis! Anteeksi, kuinka? Mäkätät, komentelet, määräilet. Terve menoa tämä pannu